Meidät petit taas, meille valehdelit taas, oli valhe koko linturetki. Mitä rohtorisi kertoo, ootko aivan sekaisin? Kastamato sen vigla barnen till revolution. Matsalsimperialismen ska utrotas totalt! Kommunistiks häänet käännytetty aivan selvästi. Olen löytänyt sun tekstin. En jefaan! Ja lukenut, jos ei kasvu täällä kelpaa pakkaan laukut muuta pois. Alta toffit posarvanit voine bintsosäksishön! Kommunistiks kääntynyt se loppu nyt. Loppu nyt. Hyvät heitös luovat. Pressar hoivaa. Ja shuttan! Pressar hoivaa. Hyvät betalningen av terminsavgiften. Ja kirjakaupat tilisiin on suljettu. Visst hit med nycklarna, akta dig för kommunister, här finns ingen plats för sånt.